Metsät kohtaa uusia vaaroja, ilmastonmuutoksen aikaansaamia. Metsäpalot, kuumuus, stressi. Mikäköhän tepsis? Tuhon hyönteisten määrä kasvaa. Puolustus ei pysty vastaan. Uudet keinot tarvitaan. Näin me tuhot havaitaan. Laser keilain ampuu laservaloa takaisin kohteesta se hajoo. Tuntee valon ja laskee kauan meni miljoona kertaa sekunnissa teki. Tuloksena kun on 3D-malli. Piste pilvi soveltuu ja sallii. Mallista voi alkaa laskee muotoja puun ja oksien asteet. Muotoja puun ja oksien asteet. Mitä metsille tapahtuu? Kuolleisuuteen havahtuu. Kehityksessä mahdollisuudet. Tekniset ratkaisut uudet. Tunnistetaan alkava muutos. Kosteuspitoisuuden puutos. Me tarvitaan suunnanmuutos. Taklataan ilmastonmuutos. Me tehdään suunnanmuutos. Taklataan ilmastonmuutos. Puun muodon lisäksi tunnistaa, miten valoa kohde heijastaa. Näkyvän valon alueella sekä infrapuna-alueella. Infrapuna havaitsee kosteuden, lehden, vesipitoisuuden. Mallien avulla mä tiedän, mitä paljas silmä ei vielä. Lehtien vesipitoisuus on herkkä, kuusella oireet on selvät. Jos puussa on tauti tai ötökkä, on vettä sillä vähemmän. Sitä keilaimella mittaan, laserintensiteetistä flippaan. Kun voinkin tunnistaa, heikentyneet puut tuosta vaan. Mikä asema tutkitun tiedon, tohtorikoulutuksen hiadon. Aivo vuotoo muut maat kiittää, ohutta leipää, tutkijat niittää. Mitä metsille tapahtuu?